No se on Jäntti tässä taas, moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Pikkusen on tässä kipeänä. Jäi tänään tekemättä muutama asia, mikä oli tarkoitus tehdä, mutta mulla oli muuten kesällä ihan älyttömän mielenkiintoinen asiakas. Tai kohe minun kavereilla itse asiassa on tuommoinen oma kotitalo, mihin tehtiin konehalli. Niin menkääpä kattoo minkälainen siitä oikein tuli. Joo, nyt ollaan Puukurren tiluuksilla ja jätkät on tosiaan tänne Juankoskelta ostanut tämmösen. Täällä on paljon kaikkea erilaisia rakennuksia. Edellinen omistaja on niinku oikeastaan tuloksella vaan rakentanut kaiken. Että näihin ei ole lainaa otettu mihinkään rakennuksiin. Tuonne tulee se konehalli, se on edellisen omistajan lapsuuden kotiin, mutta nykyään asuu eri paikassa. On kyllä kiva, kun joku jaksaa pienellä paikkakunnalla olla yrittäjä. Joo, Puukurrelta tuli hakemaan taas vuoden saunapuutteesta. Siinä saapi pihasaunassa saunoa jonkun verran. 2 € säkki, voitte hakea itekin, jos vielä on jäljellä. Ja tulkaa Puukurrelta. Juankoskella on pojilla tämä firma. Ja kestopuuta vielä löytys. Siitä on vaan terassin tekoon tarvikkeita. Soittamaan Teemulle, niin Teemu antaa tarjouksen. Siistissä kunnossa on kyllä pihaammat. Edustava. Nuomin tulee silleen, että se sitten yhdistyy niinku. Hieno projekti on. Tai hieno, mutta niin, jätkillä tämmönen Puukurren tontilla tämmönen vanha omakotitalo ja tästä tulee konehalli. Tässä on oikeastaan aika lailla samanlainen suunnitelma kuin mitä mulla. Eli tähän tulee semmonen korsetti tälle mökille tuommoisilla palkeilla ja uusi kurkihirsi on. Siinä on muuten aika kova timpuri, kun hän oli kulma tyyliin melkein yksinään tämän laittanut. Minkä ikäinen Hannu? 64. 64-vuotias yksinään melkeinpä laittanut tämä uuden kurkihirren tänne paikalleen. Mutta joo, minä tuun tänne tekemään putkitöitä sitten ja katsotaan miten tämä edistyy. On kyllä siisti, kun joku hyödyntää näitä vanhoja rakennuksia. Tähän mahtuu sitten 2 pyöräkuormaa ja tämä lattia lähtee tästä kokonaan pois. Paljonko tuli korkeutta? 4,4 metriä. Ja vähän niinku, onko se tässä niinku 2 tilaa, että väliseinä on tuossa? Tai ei siihen ei varsinaisesti väliseinä jää niinku, kun lyhyet seinänpätkät jää. Niin ai niin joo. Käytännössä nämä seinänpätkät jää, mitkä tässä on, niin tämä ja sitten tältä puolelta vastaava pätkä jääpi tuonne seinään. Että niin joo. Avonainen, niin. Ja tänne tulee niinku alas autonosti ja ehkä. Mutta on kyllä hyvä projekti. Siitä on piiput purettu pois ja uunit ja pyöräkuormaajalla tuolta aukosta työnnetty tuo uusi kurkihirsi. Niin, tämä on nyt tällä mallilla tämä Puukurre konehalli. Vähän erinäköinen kuin edellisissä videopätkissä. Sonjan kanssa laitettiin Rothin lattialämmitysputket tänne. Tuolta tulee, näillä on, heimosilla on keskuslämmityskattilaa tuolla eri rakennuksessa. Sieltä tulee lämmityskanaali ja viemäri tulee ja tähän tuli jakotukit lattialämmitykselle. Tähän tulee varra ja viereen ja vessa tulee tuohon ja pesuallas. Käydään sitten kun ne saapi tämän lattian valettua, niin täällä taas uudestaan hommissa. Tälle on ihan suunnittelija suunnitellut tämmöisen korsetin tälle talolle. Siellä on vielä 1 asuinkerros tuolla ylhäällä ihan käyttökunnossa. Jätkät pystyy sen ottaa käyttöön jossain vaiheessa sitten jos haluaa. Vähän tällä samalla tyylillä mä haluaisin sen oman navetan. Tää kattoo mitä suunnittelija meille suunnittelee siihen, mutta on korkea. Pojilla on 2 noita pyöräkuormaajia. Niin mahtuu ne tänne sisään. On kovaa peli. Turbolla. Ja ei täällä oo aarteita, tämmönen minullakin joskus oli. Täällä on sitten lämmityksen
sielu. Tuolla kun on hakevarasto tuolla. Joo, hakevarasto on täällä kuleti on tuolta hakevarastosta, niin siinä on tuossa seinän toisella puolella. Pystyttekö te tässä käyttämään mitä tulee tuosta teidän työhommista, niin puujäte? Puru on liian hieno se tuo ruuvin tukki, että joo. Tää on ihan normaalia haketta. Joo. Nyt on erikoinen saha kyllä. Pystyykö tuon päälle menemään? Tulee hiekka siihen. Ei hättä, miksi ne on tuolla. Siis ei ehkä ihan joka pojalla näe tämmöstä. Ei siinä tätä ajan erottaa. Himmelverkki! Näkyykö tässä mikään vuosimalli tämä on? Kai se 50-luvulta on. Niin tämäkö kääntyy ylikulmaan? Joo, se kääntyy ylikulmaankin kääntyy tämä terä. Tässä on työvaraa niin tällä liuulla, niin mitä tällä liuulla on työvaraa? Tällä pystyt tekemään kappaleissa, niin metri on työvaraa tuossa liuussa. Se kääntyy niinku kiirikulmat, saat käännettyä niin tämä terä kääntyy niinku myös sitten näin päin. Niin. 500 terää. Joo. Sillä pystyy, kun mielikuvitusta vaan on. Näitä tämmöisiä ihme erikoislomipuita pystyy ajamaan, missä ei niinku mikään muu ei niinku toimi, niin kaiken maailman erikoislomipuita pystyy ajamaan. Sillä Teemulla on ajossakin tuommoinen helmi. Näitä on yhteensä 3 meillä omistuksessa, niin 2 on ajossa jatkuvasti. Joo, tämä oli kyllä mielenkiintoinen projekti. Eli nyt jätkät voi lämmittää hakkeella, sähköllä, ilmalämpöpumpulla. Ja sitten on tommonen se hake lämmönjakokeskuksen kautta tulee se lämminvesi, niin voi tuolla puhaltimellakin lämmittää, kun ovet on auki. Sitten tää oli aika hauska. Lähteestä tulee 0,5 barin paineella vesi tähän. Äsken jouduttiin paineet päällä tekemään vähän liitoksia. En tajunnut, että siellä ei ole pohjaventtiiliä siellä päässä, niin ihmeteltiin, kun paine häviää täältä, niin hävisi tonne. Niin pistettiin, Teemu keksi, että pistetään pohjaventtiili tuohon väliin. Se rupesi toimimaan sillä lailla. Mutta tämmönen. Ja lattia lämmöllä tosiaan lämpöä myös. No joo, siitä tuli kyllä hyvää tuosta konehallista ja kuuluuko kovasti. No niin, oli puhelin väärinpäinkin ja vaimo käski olla täällä tystroomissa hiljempaa. Tajuttiin, että eihän täällä ole muita kuin myö. Joo, ollaan lentokentällä ja odotetaan lentoa. Ollaan lähdössä reissuun. Siitäkin tulee varmasti videota. On drone on mukana ja minun kamerat. No ei ole kaikki kamerat, mutta hyvä puhelin on mukana. Ja sitten GoPro on mukana ja kuvataan siitäkin settiä. Mutta joo, tuo konehalli homma, niin harmi mulla oli sitä muitakin videoita, mutta mulla on puhelin vaihtunut. Niin oli hävinnyt siitä pari juttua, mutta siitä tuli todella hyvä ja pojat sai sen edullisesti. Ja mä oon aika varma, että Seojantti Oylle tulee uudet tilat, niin siihen meidän navettaa samalla tyylillä. Niin saahan se sitten se vuokrapaja sitä naapurista poikkea. Mutta hei, pysykähän kuulolla, jos teitä kiinnostaa tämmöiset, koska minä olen todella varma, että Seojantti Oy tiloillekin tulee samankaltaisia päivityksiä ja niistä kuvataan sitten vielä yksityiskohtaisemmat videot sitten joskus tulevaisuudessa.